Samuli Paulaharjun jalanjäljissä Inkerissä. Paulaharju-retken toisessa osassa kierrämme Keski- ja Länsi-Inkerissä. Ensimmäisessä videossa kiertelimme Inkerin kulttuuriseuran tyttötertsetin kanssa Pohjois-Inkerissä ja taival päättyi Inkerin itäisimpään kolkkaan Markkovaan. Nyt kohteina ovat Keski- ja Länsi-Inkeri. Nevan etelärannalta Narvajoelle Viron rajalle. Pohjois-Inkerin Paulaharju kiersi 3 viikossa. Nevan eteläpuolisessa Inkerissä häneltä kului 1,5 kuukautta. Skuoritsasta Paulaharju jatkoi matkaansa Ropsun kautta Tyröön. Mäentöyrällä kohoava Tyrön kirkko rakennettiin tsaari Nikolai I aloitteesta. Se valmistui vuonna 1831. Neuvostoaikana kirkko toimi muussa käytössä, mutta vihittiin uudelleen kirkoksi vuonna 1991. Tyrö sijaitsee kauniilla paikalla Suomenlahden rannalla. Näkymät merelle ovat huikaisevan kauniita. Paulaharju kuvasi lapsia Tyrön Ahikonnun kylän raitilla. Merenrantaseutuja kulkiessaan ja kuvatessaan Paulaharju joutui santarmien puhutteluun. Vakojaksi epäilty outo pyörämies selvisi kuitenkin pelkällä puhuttelulla. 2000-luvulla lapsia Tyrön kirkonmäellä. Kupanitsa. Eukko Matleena oppaana Doberitsnan kautta Kivanitsan läpi kauniiden lehtometsien, missä ryssät heinää lyömässä. Kivanitsan talot tiheässä ryhmässä. Kupanitsan kirkonkylän taloja. Korkan taloja Kupanitsassa. Kupanitsassa on myös Kikkerin taajama, jossa on aikoinaan toiminut posliinisia sähköeristeitä valmistava tehdas. Nykyisin Kikkeri on taantuvaa seutua. Siellä toimii kuitenkin alun alkaen suomalaisten vapaaehtoisten voimin perustettu Villa Inkerin palvelutalo, joka joitakin vuosia sitten siirtyi Inkerin kirkon omistukseen. Villa Inkeri teki ansiokasta työtä inkeriläisvanhusten hyväksi. Kuvassa oikealla Villa Inkerin pitkäaikainen johtaja Anna Raut. Paulaharju kirjoittaa Kupanitsan kirkolta Moloskovitsan kirkolle. Välillä Serepetan jaama. Monet isoja, hauskanäköisiä kyliä, sekaisin suomalaisia ja venäläisiä. Moloskovitsan kirkolta pohjoiseen 10 virstaa on iso Iljussan venäläinen kylä. Siellä joka vuosi heinäkuussa pidetään suuret praasniekat, pyhän ihmeitä tekevän Praskovinan kunniaksi. Pyhätön vieressä on pyhä koivu, nyt jo kuiva, aitauksella ympäröity. Nykyisin kirkosta on jäljellä vain raunioita. Siellä järjestettiin lauantaina 30.7.2011 Inkerin kirkon 400-vuotisjuhlien pääjuhla. 1200-luvulta peräisin oleva Capriolinna on jyhkeä harmaakivinen rakennus. Sen ympärillä on alun perin ollut vallihauta, joka sittemmin on kuivunut. Tornien suiput katot ovat tuhoutuneet. Linna on nykyään museona. Paljon tietää kansa kertoa tästä vanhasta linnasta sekä aarteista, jotka on kätketty sekä linnan kellareihin että ympäristön lähiseutuihin, jopa sinne tänne ympäri Inkerin maata. Paulaharju kulki Caprion kautta Ojuveelle, välillä iso ja vähän kaponki, vanha ja uusi kirnu, Torkki sekä Savotta ja Joensuu. Tie meren rannalle Kernunkylässä, sitten pitkin rannan pehmeää hietikkoa Ojukylään asti. Lomonossovin piiriin kuuluvassa Caprion kunnassa on nykyisin noin 2000 asukasta. Caprio on vanhaa vatjalaisten ja inkerikkojen seutuja, jonne Ruotsin vallan aikana muutti myös Inkerin suomalaisia. Capriossa puhuttiin vatjan itäistä murretta, joka sammui 1960-luvulla. Maitohorsma on vatjalaisten suosiossa ja eräänlainen kansalliskukka. Sen lehdistä tehdään Capriolinnan teeksi kutsuttua juomaa, joka on hyvin suosittua jo
1600-luvulta alkaen ja sitä on viety Keski-Eurooppaan. Kuvassa opetellaan tekemään kaprionteetä Patjan museolla. Elokuun 8. päivänä Paulaharju tuli Soikkolanniemelle. Soikkolan ortodoksinen kivikirkko, tai pikemminkin sen rauniot, sijaitsee korkealla mäentöyrällä, josta avautuu huikaisevan kaunis näkymä Suomenlahdelle. Kirkkana päivänä sieltä näkyy Hevan Niemimaalle, jossa on Sosnovyj-Borin ydinvoimala. Seurakuntalaiset ovat siistineet ja kunnostaneet Pyhän Nikolaus ihmeidentekijän kirkon raunioita. Muureihin on rakennettu omatekoisia alttareita omaisten muistoksi. Raunioissa järjestetään myös Jumalan palveluksia. Soikkolaniemi on nykyisin lähes ainoa inkerikkojen asuinseutu. Paulaharju kirjoittaa Harkkulasta enin osa inkerikkoja, 3 talossa suomalaisia. Kylämeren rannalla tytöt ihan hyppivät ja tanssivat, kun näkivät, että käyn kuvaa ottamaan. Inkerikkojen kansallispuvut ovat taidokkaasti kirjailtuja. Tapakulttuurissa näkyy yhä vieläkin ikivanhoja luonnon uskontoihin ulottuvia piirteitä. Esimerkiksi keväisin muuttolintujen paluuta tervehditään leipomalla niille kiuruleipiä, jotka viedään ulos kiville. Inkerikkoja kansallispuvussaan Soikkolan viistinässä, Pekonpäivän Praasniekassa. Paulaharju kuvasi pikkulapsia Soikkolan Harkkolassa. Kuivalle maalle vedetty vene symboloi karusti Soikkolan inkerikkojen nykyisyyttä ja tulevaisuuttakin. Ust-Luukan suursataman takia kalastus on tullut mahdottomaksi. Veneessä istuva tyttö puhuu kuitenkin inkerikkojen uskosta parempaan tulevaisuuteen ja kulttuurin säilymiseen. Varsinainen Laukaansuun kylä mainitaan ensimmäisen kerran Novgorodin Vatjan 5. verokirjassa 1499-1500. Kunta on Inkerin suomalaisten inkerikkojen ja vatjalaisten perinteistä asuinaluetta. Laukaansuulle rakennettava suursatama on vakava uhka alkuperäisväestölle. Laukaansuulla on ehkä maailman viimeinen vatjalaiskylä Luutsa, jonne on muutama vuosi sitten avattu vatjalaismuseo. Laukaansuusta on rakentumassa nykyisin yli 30 000 asukkaan kaupunki, joka tukahduttaa alkuperäiskulttuurin. Joen perässä on kuitenkin jäljellä vielä myös vapaata rantaa. Paulaharju kirjoittaa, Laukaansuun kylien vatjalaisvaimot käyttävät vielä osaksi vanhaa kaunista kansallispukuaan. Siksipä siellä silloin tällöin saapikin nähdä kylän kadulla kauniin ilmestyksen. Soman verevän nuorikon somissa pukinissa. Paulaharju kirjoittaa, järvikoisissa vatjalaiskylillä vietetään iloista Iiliaan Praasniekkaa, tanssitaan kylän kujilla, napsitaan kuvia, kävellään pitkin kyliä, istutaan pitolauvassa syöden kalaa, lihaa, lepukaisia ja voronikkoja ja juoden olutta ja viinaa. Ja ollaan kuin parhaat ystävät. Mutta iltapuoleen, kun pitkien pitolautojen mieliala pääsee nousemaan, vieras vielä kuvakone kainalossa kulkee kylillä, hyvät heimovelet jo kimpaantuvat ja ajavat kuvamestarin tiehensä, ja siihen sen kertainen Iiliaanpäivän heimoveljeily päättyy. Kuvassa Vatjalaismuseon johtaja Marina Illinen. Kukkosi on iso kylä, vatjalaisia, mutta eivät enää sano vatjan kieltä puhuvansa. Omituista on vatjan kieli. Vaikeata on sitä vieraan heti ymmärtää. Mutta eipä tätä omituista kieltä enää kauan puhuttane. Kuolemaan tuomittu kieli se on ja kansa katoamaan. Niin kuolee kansa, niin suree suku pois. Kosemkinan suomalainen Martta Olli ruokkii kanojaan Viron Inkerin Sutelassa. 2 kuukauden retken päätepiste 12.8.1911 Weimarin asema.
Tosin nykyinen asemarakennus edustaa puhdasta neuvostoarkkitehtuuria. Oppainanne Paula Harjun jalanjäljissä kulkivat Inkerin kulttuuriseuran tertsetti Aune Kämäräinen, Helena Miettinen ja Marja Karhula. Inkerin kulttuuriseuran toimintaa jatkaa nykyisin Nouse Inkeri ry.